Hei, olen Muumipeikko. Olen paras ihminen. Katso kun vedän voltin. Noin. Mä hiivin sen luo. Selpomaan. Häh? Noin, nyt se on saakeli maassa. Voi vittu. Voi vitsi, toivottavasti niitä ei tule lisää. Ei sinä siellä. Sinun pitää tyttöjä. Voi vittu, nyt se ottaa mut kiinni. Antaudun. Hyvä. Hei, päästäkää mut ulos. Päästäkää mut oikeesti ulos, hei jäbät. Ketä liian otkaa? Ei päästä. Päästätte? Ei. Ei. Kyllä. No niin, nyt se kuoli. Tapoit sä mun kaverin?